Elävä paradoksi, haluut gigil mut maksat tonnit. Minkä takia sä oot lapsellinen, on juossut pitkään Lasse Viren. Ja vaik hengaa mua parempienkaan, en oo siitä kateellinen. Sen takia mä vaan kehityn, sä et edisty, kato sun broidei. Ei oikein lähde toi esitys, mä oon pelis, nyt se on voi ei. Mä poltin kaiken, mä poltin siltoja, Al Capone ja jointei. Pikkupojista tuli big boy, se on tavoitteet, mä teen pointsei. Oi, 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 mihin tää on mennyt? Oi, voi, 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 toisessa kädes henny. Oi, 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 ei mun päpi menny. Mä voin, oi voi. Toisessa kädes oli heni, toisessa kädes bowling eri suuntiin moni meni. Life kiiti ohitseni, päntäsi ja opiskeli. MSI mua kosiskeli, korttien jako ei ikin mennyt tossa puolisessa. Kun sanon et tehdään, niin silloin me tehdään, ei kukaan pysty stoppaa. Kun sanon et mennään, niin silloin me mennään, ei munkaan pysty floppaa. Saleva sai mut